Okei, ja nyt kisat jatkuvat. Ja on todella tiukka paikka. Tässä tulee varmasti loistava tulos. Toni, olet sä valmis? Kyllä tässä vaiheessa on pakko olla valmis. Hieno homma. Hieno homma. Sulla on minuutti aikaa ja se aika alkaa nyt. Toivottavasti tässä ei kauheasti. Oliko se niin, että määrä ratkaisee eikä tämä jälki? Kuinka tarkkaa tämä jälki arvostella? Kyllä se jälki pitää olla viimeisen päällä, mutta se tulee tuolla viikarilla automaattisesti. Kyllä, kyllä tämä homma. Määrä ratkaisee, anna palaa. Tämä on jokaiselle miehelle hyvä väline. Jopa minä saan tällä siistin. Ensimmäinen on siinä. Pistetään seuraavaa siitä. Mä en tiedä sitten, että kotona jos mainostaa sitä ja markkinoi, että on viikkauksen maailmanmestari, niin se voi tietää kyllä kotioloissa vähän huonoista, joutuu harrastaa kotonakin enemmän, mutta ei mitään. Kilpailu. Sillä saa irtopinnat pois. Se on just näin, mutta tää on loistava väline. Tällä onnistuu tämmönen tumpelompikin mies tekemään ihan siistin paketin. Ja kolmas on valmis siinä. Vieläkö täältä löytyy? 10 sekuntia! Tätä ei kyllä ehkä siinä kerkeä, mutta vielä kokeillaan. Hyvältä loppuun asti mennään täysillä. 1-0, se on siinä. 4. Hyvä, ja 4 paitaa. Se on ilmeisesti maailmanmestaruus suoritus. Toni, onneksi olkoon. Kiitoksia. Mikä fiilikset? Ei, voittaminen on aina mukavaa. Se on. Kyllä se on tämä maailmanmestari asenne on tällainen olympiavoittaja asenne, niin aina voitetaan. Eli kyse vaikka sitten viikkauksen maailmanmestaruista. Onneksi olkoon. Urheilumies voitti. Hieno juttu.